Hetkonen. Joo, Ipara on tulossa ja Arina on tulossa. Kyllä. No niin. Okei. Moikka kaikille. Eli aiheena on tänään tämä puhelimessa. Joo, ja me katsotaan ensin sanoja. Helppoja sanoja. Jos sinä katsot sanakirjasta, mikä sana tämä? Kun katsot sanakirjasta, sanakirja, dictionary, kun sinä katsot sanakirjasta, mikä sana? Soita. Joo. Sanotko uudestaan, Aapo? Tuko. Soittaa, kyllä. Soittaa. Mä kirjoitan. Soittaa. Joo. Entä tämä? Kun sinä katsot sanakirjasta, lähetä. Mikä sana? Lähetä. Lähetä. Lähettää. Joo. Lähettää, kyllä. Hyvä. Mä kirjoitan lähettää. Joo. Kyllä. Kenelle tai mihin? Kenelle tai mihin? Soittaa, kenelle, mihin ja lähettää, kenelle, mihin. Esimerkiksi Oleg. Joo. Soittaa plus pomo, mun pomo. Mm-hmm. Kenelle sä soitat? Soita pomon. Joo. Oh. Kenelle? Mm-hmm. Kenelle? Kenelle mun pomon? Joo. Kato, pomo, kenelle, plus le. Kenelle, pomo. Kenelle, pomolle. Pomolle, joo. Puhu, mä. Mm-hmm. I call to my boss. Mä soitan mun pomolle. Hyvä, kiitos, kyllä. Mä soitan mun pomolle. Miksi? Ole. Koska mulla on kysymys. Kyllä, kyllä. Missä mun palkka? Joo, mä soitan mun pomolle. Esimerkiksi. Kyllä, koska mulla on kysymys. Mulla on kysyttävää. Kysyttävää, joo. Joo, mulla on kysyttävää. Mulla on kysymys, kyllä. Kysyttävä. Joo, hyvä. Okei, no entä sitten soittaa plus vaikka pankki. Mm-hmm. Mihin sä soitat? Esimerkiksi Aapo. Joo, oletko tätä? Aapo, soittaa ja pankki. Mihin? Joo, soittaa. Joo. Mihin? Soittaa pankin. Pankin. Kyllä, tosi hyvä. Miksi? Miksi? Koska minulla on kysyttävä. Kysyttävä ja ongelma, jotain ongelmaa. Okei, koska mulla on ongelma. Joo, ehkä sä haluat ottaa lainan. Laina, joo. Laina. Joo. Miksi? Miksi sä haluat ottaa lainan? Koska mä haluan tehdä jotain. haluan tehdä. Eikä sä haluat perustaa oman firman? Oma firma. Esimerkiksi oma firma. Oma firma. Oma yritys. Yritys. Joo, company. Company. Kyllä. Oh, joo. Esimerkiksi perustaa. Joo. Perustaa. Perustaa. Joo. Kyllä. Kyllä. Joo, että sinulla olisi oma firma, Aapo. Firma. Joo, mutta raha ei ole. Raha joo, ei joo, ole. Raha ei ole. Seksi. Kyllä, kyllä. Haluan laina. Joo, sä voit ottaa lainan. Lainata. Lainan. Kyllä, joo. Pankista raha. Joo. Okei. Okay. Ymmärrätkö sä, Aapo? Joo, ymmärrän. Okay. Ymmärrä, kyllä. Kyllä, hyvä. No entä sitten soittaa plus vaikka Kela?
soittaa plus kela. Mihin? Mihin sä soitat? No vaikka Svetsin, mihin sä soitat? Joo, anteeksi, mikä on kela? Kela. Asutko sä täällä Suomessa? Asutko täällä Suomessa? Minä puhun vähän suomea. Joo. Missä sä asut? Asua, to live. Minä asun Jemarissa. Okei. Okay. Joo. Elikkä ei Suomessa. Se on lähellä Thailand. Kyllä. Okei. Okay. Kela. Organisaatio. Joo. Okei. Okay. Eli jos sinulla ei ole töitä, sinä et ole töitä. Ei kuulin mitä. Joo, kela sen saat apesa. An kula selvästi. Joo. Kiva. Jatketaan. Joo, jatketaan vaan. Hyvä. Anteeksi, Svetsin. Joo. Kela. Yeah. Okei, okay. Eli jos sä et ole töissä ja kela maksaa, sä saat rahaa. Oh. Joo. Joo. Kyllä, eli saat apua. Se on tämmöinen. Kyllä. Apua. Tai sitten esimerkiksi olet 70 vuotta vanha, olet eläkeläinen ja sinä saat rahaa. Kela maksaa. Joo. Kyllä. Eli siellä teillä ei ole ehkä sitä kela, mutta täällä Suomessa on se kela. Joo. Is it a fine? En ymmärrä. Is it a fine? Does it mean fine? Hyvä kysymys. Ei mitään. Sun pitää googlata sitten, että kela. Se on tämmöinen kansanlaitos. Jos sulla ei ole rahaa, kela auttaa Svetsin täällä Suomessa. Okay. Yes. So if you don't have money, they help you. Oh. Yes. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Ei mitään. Joo. No tervetuloa Suomeen. Joo. Täällä kela auttaa kyllä, jos esimerkiksi et ole töissä. Joo. Okei, hyvä. Soittaa ja kela. Mihin Svetsin? Joo, mihin sä soitat? Soittaa kelaan, kun olen pulassa. Joo. Soittaa plus kelaa. Mä soitan kelaan. Joo. Kun olen pulassa. Joo. Eli kun sulla ei ole rahaa, vai mitä? Ei ole rahaa.
Joo. Joo. Ei ole rahaa. Elikkä kun tarvitsen apua. Joo, raha-apua. Raha-apua, kyllä. Kiitos. Kiitos sulle, hyvä. Okei, no entä sitten soittaa plus Marianna. Soittaa plus Marianna. Vaikka hetkonen, Arina, kenelle sä soitat? Soitan Mariannalle. Kyllä. No? Miksi sä soitat? Kyllä. Joo. Miksi? Miksi minä haluaisin keskustella? Kyllä, jutella. Marian. Jutella. Joo, se on hyvä sana, jutella. Koska puhuva, koska haluan Arina. Koska haluan jutella. En kuule mitään. Arina? Joo, mitä? Koska puhuva. Haluaisin jutella, joo. Joo, jutella mistä? Jutella mistä? Mikä teema? Mistä jutella? Mistä? En ymmärtää. Kyllä. Puhutko englantia? Joo. About what? Jutella mistä? Säästä, rahasta. Mistä jutella? For what? To speak about what? About what? Mistä? Kyllä. Mistä haluat jutella? Suomen kielestä? Ehkä. No, kirjoista okay. Esimerkiksi. Kirjoista, joo. Koska haluan jutella kirjoista. Kirjoista, kyllä. Esimerkiksi. Anteeksi, hyvä. Olen tosi huolissani. Jännittääkö sua? Jännittää. Excited. Mitä? Are you a little worried and excited? Okay. Jännittää. Jännittää. Arina. Jännittää. Joo. Mua jännittää. Mua jännittää. Kyllä. Se on sinun fiilis. Sun fiilis nyt. Joo. Minun fiilis. Joo. Kyllä. Mua jännittää. Hyvä. Ota iisisti, Arina. Ota iisisti, kyllä. Muakin jännittää kyllä joka kerta, mutta jatketaan. Hyvä. Okei, entä sitten viesti? Lähettää viesti kenelle? Esimerkiksi, ketkä kaikki täällä on? Eden. Kenelle sä lähetät viestin? Eden? Moi. Moikka. Voikka soittaa minun siskolle. Okei, mä soitan mun siskolle. Miksi? Koska eilen me keskustelemme, että mä menen teidän kylään tänään. Joo, kenen luo kylään menette? Minun siskoon. Okei, mä soitan mun siskolle, koska tänään menen sen luo kylään. Onko oikein tämä Eden? Joo, oikein. Joo. Tänään menen sen luo kylään. Luo, eli siskon koti.
Joo. Siskon koti, kyllä, sen luo kylän. Hyvä. Joo, kyllä. Kenelle sä lähetät viesten eden? Minun siskolle. Joo, puhu. Mä. Mä lähetän viesti minun siskolle. Joo, viestin. Viestin. Mun siskolle. Joo. Että menen luo kylään. Onko se oikein? Lähetän viestin mun siskolle, jossa viestissä sinä kerrot, jossa kerron. Jossa. Joo. Jossa, eli viestissä sinä kerrot viestissä, jossa. Eli jossa se on viesti. Joo. Lähetän viestin, jossa kerron. Mistä sä kerrot? Että olin vähän myöhään. Okei, joo. Ja. Jossa kerron, että myöhästyn. Myöhästyn. Joo. Joo. Myöhästyn, kyllä. No niin, lue tämä eden. Mä lähetän viestin mun siskolle, jossa kerron, että myöhästyn. Ymmärrätkö sä tämän? Joo, eden. Joo, jo. Okay. Se auttaa. Kyllä, eli viesti, jossa, eli viestissä minä kerron, että myöhästyn. Joo. Okei, okay, joo. That I will be late. Kyllä. Late. Ei myöhässy. Myöhään. Olen myöhässä. Joo. Olen myöhässä. Sitten joo. Jos en tulossa, myöhään. Joo. Ja tai tämä verbi myöhästyä. Myöhästyä. Okay. Myöhästyn. Kyllä. Kiitos. Joo. Hyvä. Kiitoksia sulle. Hyvä. Entä sitten Aapo? Moi. Moikka. Kenelle lähetät viestin? Lähetän viesti kaverille. Joo. Kaverille. Mä lähetän viestin mun kaverille. Kaverille. Jos sä kerron. Okei. Okay. Jos sä kerron. Jostakin hauskaa. Okei. Okay. Jos sä kerron jostakin hauskaa ja mielenkiintoista. Joo. Mistä kerron? Mielenkiintoisesta. Toisesta. Joo. Mielenkiintoinen. Mistä? Joo. Mielenkiintoisesta. Mielenkiintoisesta. Kyllä. Tai sitten, no joo. Miksi ei? Kyllä. Mm-hmm. Mielenkiintoisesta. Mielenkiintoista. Joo. Jutusta. Juttu. Okei. Okay. Asia, juttu. Mielenkiintoisesta jutusta. Juttu. Juttu, kyllä. Jutusta. Jutusta. Joo. Jutusta. Mielenkiintoisesta jutusta. Kyllä. Sä ehkä itse et tiedä vielä, mistä sä kerrot, mutta kyllä. Voitan lotossa. Joo. Voitin esimerkiksi eilen. Voitin lotossa. Joo. Ja nyt sä oot miljonääri. Miljonääri, okei. Kyllä, miljonääri ja sulla on paljon rahaa, kyllä. Joo, musta tulee miljoona. Miljonääri, kyllä susta tulee. Joo. Voitin lottoa, kyllä. Joo. Mä en usko, että mä voisin voittaa. I don't believe I could win something. Kyllä. Kiitos, joo. Aapo. Kiitos. Hyvä. Eli soittaa kenelle mihin ja lähettää viesti kenelle mihin. Hyvä. No entä tämä vastata? Sana vastata.
Esimerkiksi vastata plus puhele. Mitä puhut? Kysyn, mä en tiedä, kuka haluaa puhua. Deepa? Haluatko? Tervetuloa. Ja vastata puhelin. Mitä minä pitää puhua? Eli mitä sä teet? Kato, vastata. Mitä sä teet? Ja mihin vastaat? Tee lause. Make a sentence. Mitä sä teet? Tämä vastata. Haluatko tehdä lause? Kyllä. Kyllä. Vastata sanosta. Kyllä. Okei. Okay. Joo. Minä haluan vastata puhelimissa. Joo. Mihin tämä? Mihin? Mihin? Mä vastaan. Mä haluan vastata. Mihin? Väärä ole, anteeksi. Voitko antaa esiin? Joo, kyllä. Mihin? Puhelimeen. Joo, puhelimeen. Joo. Okay. Mä haluan vastata puhelimeen. Okei. Okay. Joo. Miksi? Koska mä haluan sanoa mun tyttölle paljon onnea jotain. Joo, koska vaikka sun tyttö soittaa, joo. Joo. Ja siksi, eli puhelin soi, trrr, ja sinä vastaat puhelimeen. Joo. Joo, koska mun tyttö soi. Soi. Kyllä. Ei soittaa, sorry. Koska mun tyttö soittaa. Puhelin soi ja tyttö soittaa. Joo. Mun tyttö soittaa. Joo, kyllä. Se on tärkeä puhelu. Tärkeä puhelu. Joo. Tyttö soittaa, tärkeä puhelu. Joo. Eli vastata puhelimeen. Mm-hmm. Joo, kyllä. Hyvä. No entä sitten vastata ja tyttö? Jeepa. Vastata plus tyttö. Tee lause. Haluan vastata tytölle. Hyvä. Kyllä. Kenelle? Tytölle. Joo. Mä vastaan mun tytölle. Tytölle. Joo. Ja tai mä haluan vastata tytölle. Onko se sopii? Haluan vastata. Kyllä. Kyllä. Haluan vastata tai mä vastaan mun okay. tytölle. Kyllä. Missä tyttö on? Mä haluan vain tehdä lause. Hän on kotona, mutta joskus hän on koulussa ja mä haluan vastata hänelle. Kyllä. Tai sitten joskus hän on kaverin joo, kanssa, luona. Jo kaupassa, joo, kaverin jo. Kanssa jossain kaupassa. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Okei. Okay. Vastata. Joo. No niin, nyt me katsotaan, kiitos. Miten sä vastaat puhelimeen? Joo, puhelin soi. Miten sä vastaat? Onko tämä hyvä vai tämä? Kumpi on hyvä? Kumpi on parempi? Kumpi on parempi? Oleg, puhelin no, soi. Joo. Parempi. Parempi kyllä Raisa Haikalla. Miksi ei tämä? Halo. Se on ei Suomessa. Ei vähän epäkohtelias. Epäkohteliasta, impolite, kyllä. Epäkohteliasta. Ei Suomessa, kiitos ole, kyllä.
Joo, esimerkiksi, no, mun kotimaassa se on ok tämä hallo, mutta ei täällä Suomessa, eli Raisa-Haikala tai mikä on Eden, mikä olisi sun sukunimi, sanatka? Eden Tupas. Eden? Tupas. Tupas, tämä. Joo, on oikein. Kyllä. Eli puhelin soi, trrr, ja sinä, mitä sinä puhut? Sä vastaat puhelimeen. Aiden tupas puhelimissa. Kyllä. Hei. Joo. Hei, tässä on. Hei, jos joo, hei. Hei, tässä hei on. Kyllä, tässä on, joo. Tässä on Eden tupas, hei. Tai hei, tässä on Eden tupas, kyllä. Täällä on aika Eden. Aika hyvä päivä. Joo, terve ehkä tai iltaa ehkä, moi. En tiedä. Mutta tämä, kato, vieras ihminen, eli sinä et tunne, sinä mm-hmm. et tiedä kuka. Hei on tosi hyvä ja tämä tässä on, joo. Olek. Joo. Entä mitä jos sun poika? Mm-hmm. Sun poika soittaa. Miten sä vastaat? Esimerkiksi mä sanon moi. Terve. Oh. Kyllä. Kyllä. Koska mä tiedän, kuka soittaa. Kyllä. Kuka soittaa? Joo. Mä tiedän, kuka soittaa. Kyllä. Se on vieras ihminen. Joo, se on tuttu. Poika. Tuttu ihminen, joo. Tuttu, kyllä, joo. No iskä täällä. No, iskä tässä. Tai iskä täällä, moi. Joo. Sä oot isä. Kyllä, hyvä. Elikkä ei tämä, ei, halo. Ei. Joo, ei tämä, kyllä. Hyvä, kiitos. Aapo. Moi. Joo, onko tämä hyvä? Hallo. Ei hyvä. Ei hyvä suomessa. Joo. Mitä sinä puhut? Miten sä vastaat puhelimeen? Vastaan niin kuin tässä on apu. Hei. Joo. Yeah. Joo. Sukunimi on hyvä. Sukunimi. Jos on vieras ihminen. Vieras ihminen, joo. Joo. Eli puhelinnumero. Sinä et tiedä, kuka soittaa. Kyllä. Joo. Eli sinun sukunimi Aapo sanoo. Joo. On hyvä sanoa. Aapo, hei. Joo, ja sukunimi. Sinun sukunimi, kyllä. Joo. Aapo. Mä kirjoitan. Tässä on Aapo. Tässä on Aapo. Plus sukunimi, kyllä. Sukunimi. Kyllä. Minulla ei ole sukunimi. Ahaa. Kotimaassa ei ole sukunimi, joo. Vain Aapo. Joo, Aapo on minun suomalainen nimi. Yeah. Kyllä. Sen kokeessa. Okei. Okay. Joo, mutta jos sulla on passi esimerkiksi, eli voit sanoa niin kuin passissa. Joo, niin kuin sinun okay. passissa. Okay. Ei tarvi nyt, Aapo. Joo. Ei tarvi nyt, jos et halua. Minulla on sukunimi Facebookissa. Okei. Yeah. Sitä on tässä. Okei, vastaan nyt. Tässä Aapo on Facebook. Facebook on sukunimi. Joo. Tässä on Aapo Facebook. Tässä on Aapo Lähtinen. Okei, Lähtinen esimerkiksi, kyllä. Ei, joo. Tässä on Aapo Lähtinen. Hei, kyllä. Hei. Jos on tuntematon tai jokin puhelinnumero, mutta Aapo, jos sun ystävä soittaa, Ystävä. Tuntuu ihminen,
Joo, okei. Okay. No, Aapu, tasa, moi. Joo, no. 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 No, Aapu, tasa. Joo, no, Aapu, tasa, moi. Joo, no. Joo, umma. Kyllä, mm-hmm. Ei, no, no, ei, no. Ei, no. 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 Okay, so. No. No. No, Aapu, tasa. Aapu. No, Aapu, tasa. Kyllä, no, Aapu, tasa. No, Aapu, moi. Tasa. Moi. Joo. No, olek tässä. Moi. No, eten tässä. Moi. Moi. Okay. Joo. No. No. Kyllä. Okay. Kiitos. Okei. Okay. Entä sitten? No, tämä. Minulla on kysymys. Arina. Moi, opettaja. Tervetuloa. Moi. Mä oon opettaja. Moi. Mikä sun nimi on? Mä olen Fordoso Uusi Uskemiä. Joo, joo. Tervetuloa. Kyllä. Kiitos. Nyt. Moi kaikille. Joo. Moikka. Tuota, Arina halusi kysyä. Arina, kysy vaan. Joo, miksi halu on huono? Ja miksi minun täytyy kertoa nimeni vieraalle ihmiselle? Ei, kun se on vain tapana Suomessa. Ah, tapa. Uh-huh. Joo, täällä Suomessa se on tapana, että tapa, the way, just the way how to answer phone. Joo. Joo. Eli kyllä me sanotaan oma nimi ja oma sukunimi, kyllä, jos on vieras ihminen, jos sinä et tiedä, kuka soittaa, kyllä. Ja hallo epäkohteliasta. Se on niin kuin täällä Suomessa siis, ei ole tosi hyvä. No, jos tuttu ihminen, jos vaikka, en tiedä, sun lapsi soittaa, no sitten ehkä tämä hallo, mutta ehkä ei, suomalainen ei sano hallo, ei. No, ymmärrän, kiitos. Voi olla, jos sinä et kuule yhtään mitään, kukaan ei puhu, sitten ehkä tämä on, voi olla, hallo, joo, kun sinä et kuule mitään, when you, what is it in English, when you don't hear anything, hear. Joo, when you don't hear anything, nobody speaks, answering. Okay, joo, then you say, kyllä, hallo, mm-hmm. Kyllä, okei. Okay. Oleg, voisitko lukea nämä? Anteeksi, väärä numero. Joo, ja tämä. Sori, nyt taisi tulla väärä numero. Mm. Mitä? Voitko selittää? Could you explain? Milloin sinä puhut väärä numero? Wrong number. Wrong number, kyllä. Jos esimerkiksi vieras ihminen soittaa, mä voin sanoa, anteeksi, se on väärä numero. Joo, eli esimerkiksi minä soitan ja puhun Aapo. Aapo, tässä on Ksenia ja Oleg sanoo, hei, anteeksi, väärä numero. Kyllä. Tai tämä sori, puhekieltä, Oleg, sori, puhekieltä, spoken language, joo, sori. Sori. Kyllä. Onko se sama kuin anteeksi? Kyllä. Joo. Kyllä, anteeksi, sori, joo. Anteeksi, se on väärä numero. Joo. Se on väärä numero. Anteeksi, väärä numero. Joo. Tai se on, tai tässä on väärä numero. Tai ei. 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 Tämä riittää. Enough. Anteeksi, väärä numero. So just väärä numero, that's it. Just and that's it. Okei. Okay. Kyllä. Joo. Anteeksi, hyvin kiili. Numero. Hyvin kiili. Joo. Hyvä. Okay. Lyhyt vasta. Hetkonen. Kyllä. Tuota, tämä automaattinen vastaaja. Voisitko lukea Noel? Tervetuloa.
Noel, voisitko lukea tämän? Moi. Moi. Tämä on Raisa Haikkalan, automaattinen vastaaja. En juuri nyt voi vastata, mutta jätä viesti äänimerkin jälkeen, niin soitan sulle takaisin. Joo, kyllä. Ymmärrätkö sä, Noel, automaattinen vastaaja? Joo. Joo. Miksi? Miksi mulla on puhelimessa tämä? Koska voi olla, en voi vastata puhelimeen nyt. Joo. Mitä sä teet, Noel? Miksi sä et voi vastata nyt puhelimeen? Mä laitan automaattinen vastaaja. Joo. Miksi sä et voi vastata puhelimeen? Mitä sä teet? Eikä voi olla kiire, voi olla töissä. Okei, töissä. Ei ole saatavilla vastaan puhelimeen. Tai varatta linjaa. Mitä? Moi. Noel? Joo. Joo, toimi kyllä. Ehkä sulla ei ole aikaa. Joo, kyllä. Joo, mun netti ei ole tosi hyvä, kyllä. No niin, eli sä oot palaverissa, sä oot töissä, joo. Ja et voi vastata, eli sulla on automaattinen vastaaja. Onko sulla, Noel? Mä en ole vastaaja. Vastaaja. No nyt voit tehdä. tehdä. Joo. Ehkä myöhemmin. Kyllä, eli tämä on Noel. Mikä sun sukunimi oli? Tambot. Voisitko toista? Se on Tambot. Joo. Joo, kiitos. Hetkonen. Onko se täällä? Että mä voisin sanoa, miten se kirjoitetaan? Se Tambot. On... Okei, okay, Tambot. Joo, Tambotin, kato, Haikalan, joo, Tambotin, joo, Tambotin. Tämä on Noel Tambotin automaattinen vastaaja, joo, kyllä. Ja sitten tämä on hyvä sana, jättää. Jättää. Joo, jättää viesti. Jättää. Kyllä. No, ymmärrättekö te kaikki, mitä se tarkoittaa? Jättää. Joo. Sinä voit puhua jotain äänimerkin jälkeen. Kyllä. Äänimerkin viestin. Kyllä. Ääniviestin, joo. Joo. Joo, niin kuin ääniviesti, kyllä. Eli sinä jätät viestin. Joo, jätät viestin. Kuka ei ymmärrä tätä sanaa? Jättää. Arina? No, se on verbi jäädä, joo. Ei, se on jättää. Jäädä, se on toinen verbi. Jäädä, joo. Esimerkiksi jäädä. Minä jään kotiin. Mä jään kotiin. En mene ravintolaan. Mä jään kotiin, en mene ravintolaan. Ja sitten jättää. Mä jätän lapset kotiin. Ja menen ravintolaan. No niin. Miltä kuulostaa? En tiedä. No niin. Arina? Joo, ymmärrän. Ymmärrätkö nyt? Joo. Jäädä. Mä jään kotiin. Arina? Mitä? Joo. Ymmärrätkö sä nyt? Joo. Jäädä, jättää. Joo. Minä itse jään kotiin. I, me, myself, I will stay at home. Ja mä jätän lapset. Like something like I stay, is it to stay or not? Leave I stay something. Kids. No, to leave kids.
Is it? Yes. Yes. Okei, okay. Yes. Kiitos. Joo. Jätän lapset esimerkiksi kotiin. Tai mä jätän miehen kotiin ja menen ravintolaan. Kyllä. Okei. Okay. Arina, tee kaksi lausetta. Make two sentences. Try it. Kokeile. Jäädä ja jättää. Arina. Jaan kouluun. Jaan kouluun. Miksi? Antoni. Siellä. Miksi kysymys minun täytyy? Joo. Mä jaan koulun. To use. Use when I... Joo. To use, käyttää. What, joo, what question should I use when I use jaata? No jos minä... Ahaa, okei. Okay. Mä jään mihin? Joo. Mihin? Kyllä. Mä jään mihin? Kouluun. Kotiin. Joo, mihin? Mihin? Jäädä. Jäädä mihin? Kyllä. No jättä. Mä jätän... Mitä? Mitä sä jätät? Mä jätän lapset... No, lapset kyllä. Lapsi on ihminen. Eli voi olla minkä, jos yksi, Arina, jätän puhelimen kotiin. Joo, jos yksi, minkä, tai sitten mitä. Me kysytään mitä. Mä jätän lapset koulun, joo. Jätän lapset kouluun. Kyllä. Joo, oletpas hyvä äiti. Sä oot hyvä äiti. Jätän lapset kouluun. Joo, kyllä. Lapset, ketkä? Lapset, ketkä? Kysymys on ketkä? Lapset. Arina. Lapset, eli kysymys on ketkä? Lapset. Okei? Okay. Kuuluuko mitä? Kuuluu. Joo. Haluatko kysyä, Lisa? Ketkä means to whom? Joo. Ketkä means who? Ah, or with whom? Joo. Jätä, lapset. Joo. Kuka? Mm-hmm. Lapsi. Mm-hmm. Sitten ketkä? Lapset. Lapset. Ah, Monika on jo. Kyllä. Joo, se on T, Monika. T, Monika. Kyllä. Tämä ketkä, T, lapset. Kuka, lapsi. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Anteeksi opettaja. Kuka, ketä, sama? Ketä? Mm-mm. Ei partitiivi. Ei. Ketä? Okay. Ketä? Minä rakastan lasta. Ketä? Lasta. Partitiivi. Ketä? Lasta. Ja se on yksi. Yksi, lapsi. Kyllä. Joo. Kyllä. Keitä? Keitä? Partitiivi. Lapsia. 2, 3, 4, 5. Kaikki lapset, lapsia. Joo. Kenet? Lapsen. Lapsen. Okei, nyt kato. Kenet? Ei, aloitetaan tästä. Tämä olisi ensimmäinen. Kuka? Kuka? Eli... Kuka on olohuoneessa? Kuka? Kuka on olohuoneessa? Kuka? Lapsi. Lapsi. Joo, yksi lapsi. Kuka? Mm-hmm. Lapsi on olohuoneessa. Joo. Mm. Kyllä.
ketkä lapset. Eli esimerkiksi kaksi lasta tai kolme lasta. Kolmella, niin. Joo, lapset. Lapset on olohuoneessa. Lapsi yksi tai kaksi, kolme, viisikymmenen lapset olohuoneessa. Ketkä? Okei. Ketä sinä rakastat? Yksi lapsi, lasta. Ketä rakastat? Lasta. Yksi lapsi. Joo. Mutta kaksi, kolme, viisi. Keitä sä rakastat? Lapsia. Rakastan lapsia. Mä kirjoitan. Rakastan lapsia. Joo. Ja rakastan lasta. Yksi lapsi. Rakastan lasta. Rakastan lasta. Yksi lapsi. Joo. Kenet? No esimerkiksi mä jätän lapsen. Yksi lapsi. Mä jätän ja object, objekti. Mä jätän lapsen kotiin. Lapsen kotiin. Joo. Kyllä. Kenet lapsen? Mä jätän lapsen kotiin. Mä jätän miehen kotiin. Kenet miehen lapsen? Joo. Onko vaikea? Ole. Joo. Difficult, Arina? Joo. Joo. Minulle joo. Kyllä. Asutko Suomessa täällä, Arina? Asutko Suomessa? Ei, en asu. Okei. Suomessa. Joo. Mutta sä opiskelet suomen kieltä. Kyllä. Joo. Okei. No hyvä. Eli jättää viesti. Mä jätän viestin. Mä jätän puhelimen esimerkiksi kotiin. Joo, ja menen leffaan. Kyllä. Vielä yksi juttu. Ottaa yhteyttä ja pitää yhteyttä. Ottaa yhteyttä. To contact. Ottaa yhteyttä. Plus kenen. Kenen. I contact Aapo. Oleg, sana. I will contact. Okei. Okei. Otan yhteyttä. Joo. Aapo. Joo. Aapo, Oleg, nimi. Puhu. Otan yhteyttä. Otan yhteyttä Aapoon tai. Joo. Okay. Joo, tämä nimi, kato. Tämä. Olegin. Olegin. Hyvä. Mm-hmm. Kenen? Joo. Otan yhteyttä. I will contact Oleg. Olegin, kyllä. Hyvä. Pitää yhteyttä. To be in touch. Pitää yhteyttä. Eli sinä soitat, sinä kirjoitat, viestin. Mm-hmm. Joo. Pitää yhteyttä. Kyllä. Esimerkiksi Oleg. Sano, mitä sä teet? Eli pitää yhteyttä. Mä soittelen. Okei. Okei, Tuhun. Joo, tämä pitää. Mä soittelen pidetän. Joo, eli tämä sana pitää. Mä pidän. Mm-hmm. Hitto. Joo. No niin, eli mä pidän yhteyttä. Plus kenen, ole kenen? Sun. Sinun, okei. Sinun, joo. Joo, kenen sinun? Sinun, joo. Hyvä. Mä pidän yhteyttä sinun. I will keep in touch. Ensi viikolla. Kyllä, kiitos. Mm-hmm. Joo,
pidetään yhteyttä, kyllä. No. Sinä soitat, sä soitat mulle, sä, tai sitten sä lähetät mulle viestin. Mm-hmm. Joo, hyvä. Ymmärrätteko kaikki? Arina, onko hyvä tämä pitää yhteyttä? Arina? Joo. Do you understand? Yes. Joo, hyvä. Pidän yhteyttä. Joo. Mä pidän yhteyttä hänen, esimerkiksi sinun, hänen, joo, Aapon tai Mariannan. Mä pidän yhteyttä, kyllä. Hyvä. No niin, jatketaan varmaan. Me jatketaan ensi viikolla sitten, mä luulen. Joo, sunnuntaina sitten jatketaan. Hyvä. Onko mitä kysyttävä? Oleg ja kaikki. Marianna, Aapo. Joo. Minulla on kysyttävää, että haluan tiedä, mikä on ero tässä ja tällä välillä. Tässä. Ja tällä. Tässä. Jo. Tässä on kännykkä, Aapo. Kännykkä. Joo. Tässä ja täällä esimerkiksi pöydällä. Pöydällä. Paikka. Joo. Täällä, eli paikka, pöytä. On the table, here, joo. On the table, yes. Pöydällä. Mm. Mutta tässä, here it is, joo, eli tässä on kännykkä. Kännykkä, okay. Is it, wait, how, tässä on kännykkä. No joo, kyllä sinä näytät, you show something, you show something or you will give something to somebody. Sinä annat esimerkiksi annat passin ja puhut tässä mun tässä on mun passi. Joo, ole hyvä. Joo, ole hyvä. Kyllä, tässä sinä annat tai sinä näytät. Joo. You show something or you give something to somebody, okay? Okay. Kiitos paljon. Ole hyvä. Anteeksi obetea. Joo. Mitä? Kysy vaan. Anteeksi opettaja. Mä oon uusi opiskelija, mutta en ymmärrä paljon systeemi. Okei. Okay. Systeemi on yksinkertainen. Simple, simple system. Joka sunnuntai. Tervetuloa. Joka viikko. Kyllä. Joka viikko, okay. Joka sunnuntai, kello 16. Joo. Me opiskellaan täällä ja tämän viikon teema on työ ja koulutus ja sitten ensi viikon teema on sama teema, työ ja koulutus. Okay. Meillä tämä aihe on puhelimessa. Okei. Okay. Kyllä. Miten sä vastaat ja mitä sä puhut, kun vastaat? Niin. Kyllä, kyllä. Ja sitten vähän kielioppia välillä. Okay. Kyllä. Kiitos paljon. Kiitos kaikille. Anteeksi. Mä olen Viipa täällä. Mä haluan kysyä, että minä katsoin YouTubessa Gimarin intermediate ukkitestin Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.